kiva olla taas Helmareiden kanssa yhdessä ja parit hyvät treenit ollaan vedetty tuohon alle ja no tän aamun treenit nyt peruuntu sääolosuhteiden takia, mutta ehkä myöhemmin tänään päästään sitten kentällä käymään. Senhän näkee sitten, että missä kunnossa se kenttä on, että mä oon ite nyt vähän semmoiseen mutasempaa tottunut tuolla Vitsiössä, että loppukaudesta tullut aika paljon vettä ja meillä nurtsikenttä siellä, niin itse olen ainakin tottunut siihen, että ihan sama mikä siellä tulee vastaan, niin mä oon ainakin valmistautunut ja pääs noin Hammarbyn pelaajatkin vähän kokeilemaan sitä, niin nekin sai hyvän valmistavan pelin tuohon alle. Ollaan käyty läpi paljon Walesin pelaamista ja sitä, että miten me siihen vastataan ja uskotaan, että Wales tulee pelaamaan suoraviivaisesti ja fyysisesti ja meidän pitää sen kanssa sitten olla hereillä. Wales on pelannut tosi vähämaalisia pelejä ja ei ole niinku helppo tehdä maaleja niitä vastaan, mutta kyllä me ollaan videolta nähty, että mistä ne tilat löytyy ja miten me pystytään heitä sitten haavoittamaan ja toivottavasti pystytään näitä aseita sitten käyttämään myös sitten pelissä. No mä haluan ainakin päättää tämän vuoden voittoa. Niitä ei ole tullut ihan liikaa nyt tälle vuodelle, että vähän sitten edes pelastaisi tätä vuotta. On totta kai hyvä valmistautuminen, mutta onhan tuossa keväälläkin varmasti tulossa lisää valmistavia pelejä, mutta tämä Wales on ehkä sitä tasoa, mitä on odotettavissa sitten syksyllä ja jonkinnäköinen tason mittari.